Lepakko! Lepakko! Vintillä! Ei oo enää kun linkki tulee ja putsaa vittu! Lepakko! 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 Vittu. Sinne meni viimeinen homma. Vittu. Avaappa kartta. Mä vaan avaan, jos menen tuonne alas se vasemmalle. Joo. Tuolla mä oon kanssasi sitä samaa mieltä. Alas se vasemmalle ja siellä oli se yksi ovi, mikä... Pääsee vasemmalle. Niin, niin siellä. Jos mennään siitä, mistä ei olla vielä menty vasemmalle. Mennään sinne, minne kukaan ei ole vielä mennyt. Kaikki mihin pitää valolla osittaa. To go, but the boldly fleaver. The boldly... Mitä vittua se on? Mä en enää muista, mitä se Star Trekki... Joku Star Trekin juttu se on, en mä muista. Fuck that shit. Joku semmonen. Insert Spock here. Tän. Mä en edes siis jumala, aina kun mun pitäisi alkaa hyräillä tota Star Trekin teemaa, niin mä alan vetää tota... Mikä tää nyt on? Back to the Future. Aina. Every single time. Joo, no siis äsken oli ihan sama juttu, mutta... Every single time I die inside. Mhm. Jatka matkaa vaan. Ei, kun me tapetaan ne lepakot vittu, mutta on palkattu tää homma, me tapetaan ne lepakot, piste. Ei, sä saat ainakin pommeja. Niin. Tapa lepakoita, saa pommeja. What the fuck, man? Peaches get money. Mitä vittua? Mitä ei tuolla yhtään mitään? Me ei tarvii tota vitun avainta. Mä en tarvii sitä avainta. Mä en vittu tarvitse. Pakko tuputtaa väkisin. Joo. Tu saatana. Mä oon vittu... Niin. Mitä? Ei mitään. Joo, oot sä. Itse asiassa joo, maksa. Tästä tulee se pussi vai? Jep. Me saadaan lisää pommeja. 12 pommia. I bet you'd like to carry more bombs! Hey, fuck you, old man! Hetkinen. Tosta... Tuo... Oikein. Ei, mitä vittu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mihin vittu? Hetkinen, tästä on niinku joka tää... Tuo kaveri haluaa, me pommitetaan 12 seinää, ja me pommitetaan vittu 12 seinää. Tajuut sä? En mäkään. Mä en edes tiedä, mihin vittu sä oot mennä, mihin tässä nyt pitäis mennä. Missä se... There's a secret at the tip of the nose. Joo, mutta meidän pitäis eka päästä sinne tip of the noseen. Että... Kokeilit sä muuten pommittaa tuolla ylhäällä sinne oikealle? En tos yksi niinku vasemmalle yksi ylöspäin, niin... Ei vaan siis ihan ylhäällä. Se missä kokeilit pommittaa vasemmalla, eiku alas. En oo ihan varma, mutta... Mun mielestä yritettiin. Mun mielestä mä vedin kaikkia seiniä yhden. Mut silloin me halutaan... Tässä on, tää on niinku naama. Nose. Tää on niinku leuka. Niin, toi, me ollaan niinku leuassa, suu on tossa yläpuolella. Mennä tästä ylös. Sit niin kun ylös ja oikeelle. Eiks niin? Pääset sä sit oikeelle. Tästä, pommilla. Miten helvetis? Do they tip of the nose? Mä en enää ois kyseenalaistaa. Mitä? Siis mitä sä tää kyseenalaistaa? Toi nyt oli ihan selvä matikka. ei toi oo mikään vitu tip of the nose. Onhan se. Eihän oo. Nose on tuolla oikeassa yläkulmassa. Fucking fairies. Selkeästi, et sä selkeästi näe. Siis, ei kun tämähän on nenä. Toi on tota etujeejee tos toi. Se vitun etujeejee. Se on sehän surfitukka. Mitä vittu sä selität? En mitään. No? Nyt jumalauta. Se oli hyvä huone. Vittu, tosta ei ollut niinku mitään hyötyä. Ei ollutkaan. Mennään tästä ylös. Mhm. Tai sitten ei mennä. Well, fuck this shit, man. What the... Me vasemmalle ylös, ylös. Sit. Oikealle ylös. Oikealle, oikealle. Eli ylös, oikee, ylös. Oikealle, ylös, oikee, oikee, oikee. Eiks niin? Ylös, oikee, ylös, oikee. Tai ylös, ylös, oikee, oikee. Jompikumpi. Niin se olisi päässyt siitäkin, mutta katsotaan, jos täällä on vihuja, niin joo. Yay. Let's kill these mofos. Let's kill these mofos. For a chance, some loot. Rootin, tootin, lootin. Vittu. Vittu. Sä varmaan heitit mua kylkeä sille. Mä merrankin, mä kerron äitille. Sä varmaan heitit mua kylkeä sille varpaa kynnellä. Vittu. Varpaa kynnellä.
Ja vittu varpaankynsähän toi on. Mitä sä oot nähnyt vittu? Varpaankynnä. Äiti pakotti aina leikkaa, mä en ois halunnut. Vittu. Ei, kyllä mä leikkaan ihan mielelläni mun varpaankynnet. Et sä mukaan leikkaa vai? Todellakin leikkaa, miksi leikkaa? No ku annoit vähän semmosen kuvan, että äiti pakotti sut leikkaamaan varpaankynsiä. Äiti pakotti. Mikä heittää pommi sinne oikein. No minä käyn. Jos sieltä vaikka pääsis läpi. Ei pääs. Kusas ollaan? I got no idea. Tuota noin. Mitä tuolla ihan oikealla on? Toi alhaalla oikealla. Siellä me käytiin jo pommittaa kaikki reijät. Ihan alhaalla oikealla? Joo. Mut se... Siis tuolla ihan päässä. Juu. Eiks käyty? Ei, mun mielestä me käytiin siinä toi... Kun mun mielestä tästä vittu pitäis päästä... Tästä me ei oo kokeiltu muuten oikealle. Vai kokeiltiinko? En mä tiedä. En mä tiedä, että kokeilit sä, en mä muista yhtään. Käy kokeile. Kilit. Vittu no. Ja selkä. Mulla. Kato, yes! Ta-da-da-da! Ta-da-da-da! Ba-da-ba-ba! Ta-da-da-da! Oi! Lisää bumerangi. Mikä satana bumerangin luola tää nyt on? Jumalautaa. Jätkät yrittää tätä frisbee-golf-rataa vittu tää vetää. Tosin toi frisbee näkynytkään, mutta... Vittu se olisi siisti laji bumerangilla. Huuta vain force! Tosin tuota takaraa voi tapaa se vain. Oho. Mikä vittu crocodile on this out? Eiku bumerangia. Se on lethal, man. Ylöspäin. Well, shit. No, tapan nää. Yes, boss. Kill it. Kill it with a knife. Stab it with a knife. Virkkala tervehdys. Vittu. Mora kylkeä. No, pommit kelpaa. Oikel. Kiitos. Ei pitää kiertää. Haist vittu sit. Me ollaan... Ei. No mä ajattelin, jos olis päässyt oikaisee, niin olis päässyt paljon helpommalla. Niin. No hello! Niinhän sä varmaan ajattelit. Se, se ei sovi mulle. Niin ei selkeästi, että mitä sä lopetat sä ajattelu. Se on vähän niinku... Hazardii. Se on vaarallista terveydellä. Niko alkaa ajattelemaan, niin siinä vaiheessa yleensä... RUN! Kaikki muijat rupeaa kiljumaan. Mä en tiedä, minkä takia muijat rupeaa kiljumaan, mutta... Koska mä ajattelin, että mä ajan autoa. Niin jo. Mulla on kolme naista kyydissä. Niin jo. Se on kolme enemmän kuin sulla ikinä. Tosi. Julma. Tosi ilkeä. Toi oli tosi ilkeä. Tosi ilkeä sanottu. No mut hei, se onkin sitä ainoa, mihin mä pystyn. Mitä sä pommitat vaan se seinä siitä oikealta? Totta. Eipä tullu mieleen. Niin. Eipä tullu mieleen. Color me surprised. Nyt älä. Mikä vittu se on? Se on tollanen kaasupallo. Vittu. Vittu. Aa, okei. Okay. Aa, just. Se on late spawner. Hihi. Oli hieman. Saka. Keskimmäinen. Joo. Heitä bumerangi sinne. Minne? No siihen satana kolikkoon. No minä heitä. Rupii. Ole hyvä. Noin. Kelpaa. No kun olit menossa hakemaan sitä. Enkä ollut, kun mä yritin navigaattorin keskelle. Vittu, kun se näytti siltä, että sä yrität mennä sinne hakemaan sitä. Jesus Christ. Jesu Kristo. Jesu. Jesus Kristos. Ui. Mit. No niin. Puta ui, pizza per puta. Hetkinen. Tästä oikealle. Tum tum. Sitten boss. Joo. Boss fight. No siis oikealla on bossi. No niin on, ja mä just sanoin. Yhtään kuuntele. En kuuntelekaan. Mikä vitu takia mä kuuntelisin? Mä mietin tässä just, että mitä mä voisin syödä tänään. Mietin, että teiks mä lämpimiä voileipiä, mihin mä laitan tonnikalaa ja sipulia. Mä pilkon sipulia ja sit mä laitan tonnikalaa ja laitan vielä Oltermannia päälle ja sit mä laitan ne uuniin pariksikymmeneksi minuutiksi. Ei kun siis, vittu pariksikymmeneksi kun pariksi minuutiksi. Easiest boss fight in the world. Okei. Okay. Duh. Ja no, sen jälkeen mä maiskutan erittäin hyviä lämpimiä voileipiä. Et se on, sitä mä oon niinku miettinyt oikeesti. Good for you. Sitä mä oon miettinyt viimeiset 5 minuuttia. Et mitäs mä pystyisin syömään tänään? Mut hei! Next up, level 8. Missä se on? Ei vittu, ei täältä tuu pöytäkymys.
Level 8 on oikealla. Niin se on siellä kivipaasi. Häh? Se on se puska. Missä kohtaa? Oikealle. Sellainen, että menet vaan oikealle päin, niin... Niin se on siellä viheriössä. Niin kai. Joo. Voi mahot. Mitä? Ne voi mahot. Ei jumalauta. Vaikko se? Saatana, saatana. Ei vitun aku. Ei saatana. Ei jumalauta aku. Vittu sä oot aku tyhmä. Niin. Asia Mikko. Mistä vitusta sä aku nyt tulit? No mä tulen kun täällä aulassa vittu ja hiivaamakäni. Hei, me yritetään nauhoittaa tällä videolla. Voit sä nyt niinku vaikka painoa takas sinne ankkalinnaan? No oi Mikko, missä äänes on? Vittu me ammuttiin sen. Me tehtiin sit saatana... Oot sä koskaan kuullut broilerista? Brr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